Mitä eroa on sydäntietoisuudella, intuitiolla ja sisäisellä ohjauksella? Kaisa, sun tietoisuusvalmentaja täällä. Vastaus on ei mitään. Se, mitä tähän asti henkisen kasvun polulla on aikaisemmin kutsuttu intuitioksi, sisäiseksi ohjaukseksi, sisäiseksi ääneksi, siksi tunneohjaukseksi, tähän liittyy helahoito, kaikki liittyy samaan, niin lopulta kuka on se taho tai mikä on se taho, jolta sä sitä informaatiota saat, niin sehän on sinun ystäväsi, tuttavasi, oma korkein tietoisuus. Se kommunikoi sulle tunteilla, se kommunikoi sulle intuitiolla, joka on siis tunne, se kommunikoi sulle ehkä sanoina päähän, se kommunikoi sulle ehkä kuvina. Sillä on tosi monta niin kuin sillä samalla asialla. Ja käytännössä kun mä opetan sydäntietoisuutta ja sydäntietoisuudesta käsin elämistä, niin se tarkoittaa sitä, että kun sä elät sydäntietoisuudessa, niin sä oot koko aika siinä sisäisessä ohjauksessa. Sulla on koko aika sisäinen navigaatio päällä, korkeimman ohjauksen navigaatio päällä. Sä elät koko ajan synkroniassa. Sä oot koko ajan niin kuin pulssilla siinä, että mikä on missäkin tilanteessa sun korkein paras. Ja mä annan nyt käytännön esimerkin. Mä kävin täällä just mökkipaikkakunnalla kaupassa. Hoitelin iskan asioita ja sitten olin sillä lailla, että onko mulla jotain omia asioita, mitä mä haluan hoitaa. Sitten täällä on 3 kappaletta sellaisia liikkeitä, missä myydään puutarha-asioita. Ja sä tiedät jo ehkä tähän mennessä, että mä oon intohimoinen oman elämäni pikkupuutarhuri. Niin sit mä olin kuullut siltä mun puutarhaopettajalta, että kun mä siis siellä Tampereen Almannilla, niin se on sellainen, mitä on muutama kerta kuukaudessa, tai muutama päivänä kuukaudessa sellainen koulutusohjelma, missä opetellaan siis kasvattaa ruokaa. Niin sitten se opettaja sanoi mulle yhden kerran, että kun mä kysyin siltä, että millä sä pidät niin sun penkin kunnossa, että niin kuin hirveä homma, tiedätkö, että ei mulla niin kuin jänne riitä siihen, että mä möngerrän tuo meneen, tiedätkö, polvillani, että mä kerään sieltä kaikki rikat ja bla bla bla, niin kuin sieltä, tiedätkö, isoista niin kuin ruokakasvatuspenkeistä. Niin sit se mainitsi mulle, että on semmonen Fiskarsin niin kuin työkalu, joka on tämmönen monikäyttötyökalu. Ja mä olin vaan silleen, mä muistan, että mä vaan laitoin niinku sen merkin mieleen, ja mä olin silleen, että joo, että tässä on siis joku muutama viikko, että no, että täytyypä katsoa, kun menee käymään puutarhakaupassa. No sitten näistä 3 liikkeestä, jotka täällä mökkipaikkakunnalla on, niin mä olin silleen vaan, että mikä niistä mä menisin. Ja sit mä valitsin erään yhden liikkeen, mä olin vaan sillä, että no katsotaan, että mitä siellä on. Et yleensä aina kun mun sisäisyys, eli mun sisäinen ohjaus, eli mun intuitio, eli mun korkeimman ohjaus, eli mun tunneohjaus, eli mun sydäntietoisuus ohjaa mua johonkin, niin it has a point. Ja se pointti oli nimenomaan se, että juuri tässä liikkeessä, mitä mä en ole niissä muissa liikkeissä nähnyt, niin kato, täällä on se monitoimityökalu. Näin se toimii.